Oletko löytänyt kohtuuhintaisen tuotteen myytävänä Facebookista? Onko se aito vai huijaus? Yksi tapa tarkistaa, onko tuote aito vai yritetäänkö sinua huijata, on tehdä käänteinen Google-kuvahaku. Tätä varten sinun täytyy tallentaa tuotteen kuva laitteellesi, avata Google, klikata pientä kamerakuvaketta, liittää tallennettu kuva ja tehdä haku. On todella hyvä ajatus tehdä tämä kaikille kuville myyjän julkaisusta. Jos haku ei anna tuloksia, se ei tarkoita, että olisi turvallista ostaa maksamalla rahaa etukäteen. Kuten näet, antamani kuva on varastettu jonkun toisen aiemmasta julkaisusta, ja se on suuri varoitusmerkki. Jos näin käy myös sinun hakusi kohdalla, on suositeltavaa ilmoittaa ryhmän ylläpitäjälle epäilyksistäsi. On myös monia muita varoitusmerkkejä. Esimerkiksi jos myyjän tili on rekisteröity viimeisten 2 tai 3 vuoden aikana, myyjän tili on melko tyhjä ilman aktiivisuutta ja ystäviä. Mutta edes tämä ei tee kaupoista turvallisia, koska on olemassa paljon hakkeroituja tai varastettuja tilejä. Käteiskauppaa paikan päällä suositellaan aina.